We have a problem. Turpakiini. We have a problem. Joku varastaa meiltä ja tappaa meidän väkeä. This is going to hurt. Tämä laki, kun saadaan voimaa, Suomen talous tulee huimaan nousuun. Onko niitä pahoja ihmisiä oikeasti olemassa? Kohtaa se selviää. Mulla on tää tuska. Ja mitä ikinä mä teen, niin se menee aina vaan pahemmaksi. Seuraavana kaikki vaihteet tonne tehtaan suuntaan. Kato nyt vittu aseita kaikki. Don't turn your back on me! Luuletko olevasi joku vitun supersankari?